Viimeiset metrit Marjo tulee suomalaisyleisen voimakkaasti kannustaessa ja pian maaliin tulonsa jälkeen kaatuu uupuneena maahan. Maalissa hänet ottaa vastaan Anette Böe, joka sanoo Marjon voittaneen kilpailun. Marjo ei kuitenkaan vielä itse usko voittoonsa. Ehtikö? Ei ehtinyt. Kun sitten Neuvostoliiton Anfissa Retsovaa ylittää maalilinjan vajaat 4 sekuntia Marjoa hitaampana, on mestaruus varma. Joo, oikein pysty vielä ymmärtämään tätä. Kerrohan hieman tuolta matkan vaiheesta, että millä tavalla oli tietoinen väliajoista ja kilpailun kulusta. Mä sain erittäin hyvin väliaikoja, mutta kävi niin kuin kympillä, että mä en muista mitään. Tai en kuullutkaan niitä kovin hyvin. Sinulla on täällä suksen pohjassa tällaisia pieniä raapiutumia. Tässä on ilmeisesti hopealisteriä pohjassa. Ollut ainakin. Ei ole ollut. Ihan täydellä purkilla. No, sinulle kuulemma heitettiin havuja tuonne ladun varteen. Mitäs sillä aiottiin saada aikaan? Saada pois ne nousussa kerääntyneet paakut suksen pohjista. Oliko voittanut noin kaikin puolin muuten sinun mieleen? Kyllä, erittäin hyvässä kunnossa oli sukset olosuhteisiin nähden. Huoltoryhmä teki viimeiseen asti todella paljon töitä. Kiitos heille. Marjo Matikainen, Finland. Omana panoksensa tiukkenevaan välinekilpaan toivat tänään Marjo Matikaisen teekkaritoverit Super Sauva ja Havuja. Ja sekä Havuja, ei risuja.